Si Manzoni. Opi. Tiedä mitä? Mitä? Mä etän luuseita maja. Mä lähden kortterisse elämään. Mä lähden kortterisse elämään. Mä etän luuseita maja. Aika poe! Mä etän luuseita maja. Poe, miksi? Sä soit lomakas. Nyt ei sitä äärä. Ai, laps, tule koettakas. Mä olen kortteni. Yks, katso sitä kuulemit. Mä etän luuseita maja. Mä lähden kortterisse elämään. Mä lähden kortterisse elämään. Mä etän luuseita maja. Aika poimekasi pyrkiä. Ja olenkin kohdalla tere. Kuin paljon maksaa yksi kortter? 5 miljoonaa. Mitä? Sä myöt tekemään ja ei. Ota korva kuin paljon rahaa mä saaksin astas. Kui mä teksin tööt 1 miljoonaa astas. Issand ära karju. Mä lähden tööt tekemään. Tubli pois. Ära karju. Mä etän luuseita maja. Mä lähden kortterisse elämään. Mä lähden kortterisse elämään. Mä etän luuseita maja. Työ hakkab 3 öösel. Mitä mä se? 5 aastat hiljem. 1 kanna tähendab 2, 3, 4, 5 miljoonaa eurot sinule. Wow! Mä saan lõpuks enda omistuste korteri. Okei? Mä etän luuseita maja. Mä lähden kortterisse elämään. Mä lähden kortterisse elämään. Mä etän luuseita maja. Tere! 5 miljoonaa eurot kortteri jaoks. Ulala! Mä ostan endalle Lambo. Henäkä lollaks. Nimelek. Lähme sisse. Minä? Se kyllä kortteri olisi on minkälaista mängumaja. No! Mä tahan enda raha tagasi. Mä tahan enda raha tagasi. Mä tahan enda raha tagasi. Se kortteri oli täielik pettus. Mä tahan enda raha tagasi. Mä tahan enda raha tagasi. Lol, vanha mut. Malva.